Tervetuloa kuuntelemaan mun rauhoittavaa tekoälyllä muokattua ääntä ja katsomaan kun leikin uudella lelulla. Tässä videossa siis testissä Amazonilta tilaamani Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Ultra robotti-imuri. Tämä älykäs robotti ei ainoastaan imuroi lattioita ja mattoja, vaan myös moppaa ne yllättävän tehokkaasti. Alkuun voin kertoa hieman speksejä. Imurissa on LDS-navigointi ja tarkka 3D-havaintokyky, mikä tekee siitä älykkään ja tehokkaan. 4000 paskalin imuteho, elektronisesti ohjattu vesisäiliö ja jopa 180 minuutin käyttöaika tekevät siitä erittäin kätevän kotiapulaisen. Se käsittelee lian, hiukset, pölyn ja lattiatahrat yhdistämällä imuroinnin ja moppauksen. Imurissa on 550 ml pölysäiliö ja 200 ml elektronisesti ohjattu vesisäiliö tarkan vedenjakelun varmistamiseksi. Sen litiumioniakku tarjoaa jopa 180 minuutin käyttöajan yhdellä latauksella. LDS-navigointi mahdollistaa laitteen saumattoman toiminnan skannaamalla ympäristönsä ja välttäen esteet ja rajoitetut alueet. Imuri ilmoittaa myös, kun on imuroinut kaikkialta minne olet määrännyt sen imuroimaan ja palaa kiltisti takaisin latausasemalle. Imurin käyttöaika on 180 minuuttia ja lataa täyteen 5–6 tunnissa. Imuri sopii hyvin myös lemmikkitalouksiin ja ilmoittaa ystävällisesti lemmikeille selvällä Lontoon kielellä, että voitteko pysyä kauempana. Yksi asia, mistä erityisesti pidän imurissa on se, kun se pääsee imuroimaan sängyn alta vaivattomasti, mikä oli tavallisella imurilla erittäin hankalaa ja hermoja raastavaa. Imuri tunnistaa automaattisesti, milloin se imuroi matolta, ja imuri lisää silloin imutehoa automaattisesti. Imurin pölysäiliö on helppo puhdistaa ja muutenkin helppo huoltaa. Imuriin voi ostaa lisäksi pölysäiliön tyhjennysaseman alle 100 €, mihin imuri tyhjentää automaattisesti itsensä. Imuria voi hallita puhelimesta Xiaomi Home-sovelluksella ja määrittää siivottavat alueet ja alueet, minne imurilla ei ole mitään asiaa. Sovelluksesta voit määrittää imutehon hiljaiselle tai kovalle. Hiljaisella imuri on niin hiljainen, että voit vaikka sohvalla katsoa suosikkisarjoja, kun imuri samalla imuroi vieressäsi. Pienenä miinuksena kuitenkin mainittakoon, että imuri voi jäädä joskus johonkin jumiin, mutta silloin ilmoittaa kyllä, että help me step bro I'm stuck. Useimmiten imuri pääsee omin avuin irti ja jatkaa imurointiaan. Kaiken kaikkiaan imuri oli ehkä vuoden paras ostos tähän talouteen ja suosittelen tätä mallia. Jos mun sisältö kiinnostaa, niin käy painamassa tuolta alhaalta tykkää ja tilaa. Videon kuvauksesta löytyy myös linkki imuriin ja tyhjennysasemaan Amazonilta. Tilaamalla mun linkin kautta tuet toimintaani Amazonin kumppanina, eikä sinulle tule mitään lisäkustannuksia. Jos Amazonin kieli on oletuksena saksa, niin älä hämmenny, vaan paina sieltä oikeasta yläkulmasta englanti. Ensimmäisen tilauksen saa myös usein ilman postikuluja. Kiitos, jos jaksoit katsoa videon loppuun asti.